Se on niin, että syy siis siihen, miksi Saippua-sarjossa elämä on siis niin paljon dramaattisempaa ja täynnä tapahtumia, niin se on ihan siis siinä, että niissä on olemassa tiettyjä henkilöhahmoja, jotka on tuomassa sinne pelkästään hankaluuksia. Niin. Että joko se tyyppi on kävelevä kiusankappale tai sitten joku mitä vaan mielenvikainen tai molempia. Koska niissä sarjoissa pitää olla niitä henkilöhahmoja, jotka on tuomassa sinne pelkästään niitä ikävyyksiä. Niin. No ilman Traceyä sitten kaikki muut sarjan naiset, ne oli ihan liian kesyjä saamaan aikaiseksi kunnon hässäköitä. No niin. Minun oma roolihahmoni oli myös pikkusen umpikujassa. Minä olin siis menettänyt lapseni, jäänyt uskottoman aviomiehen luokse. Sitten minusta oli tulossa tylsä Saippua-sarjan uhri, joten minun roolia päätettiin vähän muokata. Se on ihan eri asia esittää pahista jossakin elokuvassa. Kun jossakin tämmöisessä orjallisesti seuratussa elämänläheisessä draamassa, eihän siinä ole kysymys pelkästään minusta ylisamaistumassa rooliin, niin ei vaan katsojista, jotka ei osanneet tehdä eroa. Katsokas, kun jännitystä ylläpitävästä asiasta päivittäin siitä tulee tapa. Ja kun siitä tulee tapa, niin siitä on vaikea pyristellä irti. Koska mitenkään muuten minä en pysty selittämään tätä katsojien reaktiota. Se katsova silmä, se haluaa rakastaa, mutta se rakastaa viata. Mutta kuka minä, herra paratkoon, minä voitin palkintoja siitä Sandran roolista. Ja olishan minun pitänyt olla imarreltu saadessani vastakaikua, mutta kuka? Kaikista fanfareista, joita minun takieni toitotettiin, niin minun näyttelijäkykyjeni merkittävin testamentti on se valtava paskapökäle, jonka minä sain postissa. Niin siis se oli osoitettu Sandralle.